No niin, tästä nyt vähän pelasin tälleen. Just vähän pelasin ja sit mä huomasin, että tää ei oo kuvannut. Rakensin ton paskan tossa ja vähän kaikkea. Mut sit ei ollut kuvannut. Perkele. Ja nyt mä kuolin. No ethän. Missäkään se village nyt on? Ai. Se näkyy tosta päin. Ai katso tossahan se on. Noniin, hieno homma. Hei Manni. Mitkä siteot, homo? Täällä on vähän zombeja matkalla. Mennään niiden ohi. Hei, moikkulis. Olen metroseksuaali. Ette osu mun, vittu sä oot paska. Mä kuolen taas varmaan tokan kerran, kun mä menen sinne. Joo, mutta vaikeasti voi sammuttaa. Ei saa muuttaa. Haittaako se nyt, vaikka mä vähän muutin sitä? No ei. Se on vielä hardilla. Joo, mä tiedän. Vittu mun... Vitun hyttysä. Vittu! Tää paska ei mene eteenpäin. Vittu. Juokse. Ai niin jos, sitäkin voi vetää. Ai niin, kun sulla on se vanha. Ei oo vanha. No. Vitut. Sulta ei pysy mitään. Mennyt eteenpäin. Hei, missä meidän kämppä on? Minä tiedän. Varmaankin täällä. No mä voi vittu, mä hakkaan teidät. Sit kun mä oon hakenut mun miekan tuolta kämpältä. Voitko nyt kämpän sisään? Mitä? Voitko kämpän sisään? Joo. Millä? No kun mä menin tohon katon päälle, niin sit se ampui mua silleen puu. Mä oon vähän hermanni perke. Ja menen nyt tänne. Ui helvetti. Tää on vitun paska nytte. Sama hoitaa. Et saa hoitaa mitään, mä pelaan nytte. Sinä pidä turpas kiinni. Joo, mä oon aika hyvä. Eiks niin? Joo. Sitten laikkaat tän videonkin. Joku soittaa mulle, mutta se ei nyt haittaa. Hyvä, että on äänettämällä toi paska. Hei lehmä! Haluatko maitoa? Ime tota juttu. No vähän se kyllä topi vituttaa. Keksy se täällä. Häivytään täältä! Häivytään täältä! Mulla on vitumainen armeija mun perässä. Haluatteko te nähdä? Minne ne meni? Siinä on vaan 2. Vittu. Creeper! I love you so much! Mulla on healthit täydet. Tsk. Yeah. I'm a big girl in a big world. It's not a... Vittu! Tää paska... Nyt se räjättää mun talon paskaksi. Menikö talo? Meni. Vittu tää on hauskaa. Paskapeli. I'm a big... Ovi kiinni. Vittu, mene pois. Ja vihaa sua perkele. Nyt pitää odottaa, että tulee aamu. Aamun sorapäissä mennyt siitä alle. Nyt mä jään jumiin tänne. Varo! Tuu sitä. Mene pois. Heldit vähän väis. Ei se haittaa. Häivytään täältä. Häivytään täältä. Hei, minä on turvassa. Ai jännä. Mut mitä mä laittaa näiden nimeksi näiden videoihin? Voitko mitä? Olkoon vaikka mitä. Aloitan. Tiedättekö sä kaikki mitä? Täällä istuu yksi jätkä mun vieressä. Jättä haluat tietää mitä se tekee. Okei. Unohdettu juttu. Oli hauskaa. Häivytään täältä! Voi ei muuta juttaa. Mitä? Voi ei juttaa. Miksei? Koska vittu. Mä sanoin, että älä sit sanoa yhtään mitään tosta. Tiedättekö te mitä se jätkä tossa teki? Mä kerron nyt teille.
Tai, niin. Pitäisikö Topi kertoa? Ei. Okei, ei tarvi Mulla oli kertoa. polleja. Niin. Joo. No ei se nyt siitä tehnyt. Se vaan veti silmästä silleen jännästi, että se näytti, että se silmä tulisi ulos. Eiks niin? Ei, mulla oli polleja. Tuu. Olettele. Miksi? Miksi? Maks. Maks. Hävytään täältä! Hemmetti. Mitä hä? Mä hävin näille pikkuurpoille. Kuulitko mitä? Tää Topi voi nyt teille katsojille sanoa. Te on pikkuurpoja, te ootte mun läppä oli. Mä hävin koodi. Mitä? Se oli 15 pisteestä vai? Mikähä? Tää peli. Mikä game toi oli? Tämmönen yks... Tarvittiin niinku botteja vasta tai näin. Hävytään täältä! Tiedättekö te mitä? Laittakaa like tähän videoon, jos te tykkäätte, että Minecraft on hyvä peli. Ai. No, Kutittaa. Siinä on sama. Juotte boss. Pitäisikö... Tai... Niin. Te saatte nyt sitten laittaa kommentteihin, että mitä pitäisi tehdä seuraavassa videossa. Sopiiks? Joo. Hävytään täältä. Ja miten tästä niinku viimeinen on hieno. Mitä? Tiedätkö aina wow. No niin taas joku soittaa mulle. Voitais kattoo kuka se on. Ei. Mun mutsi silleen. Anton, missä sä oot? Vitun paska bändikään, kun mä pelaan tässä ihan vitun kauan, sit tää paska ei kuvaa. Ja nyt tää taas alkoi lägimään. Mä heitän koko koneen kohta pihalle. Ai niin, jo tää ei oo mun. Topi. Oi vaan sit. Pitäisikö lopettaa tää video tähän? Vasta 8 minuuttia. Joo, tapaa. Joo, että tilatkaa mun kanava ja niin edelleen. Niin, Topi Boyn kanava. Joo, tilatkaa se ja laikatkaa ja kaikkea hyvää. Joo. Moi moi!